No niin, moikka kaikille. Tervetuloa taas apostolien kyytiin. Syksy on saapunut ja me ollaan täällä sateisella tuomiokirkon parkkipaikalla siellä. Pietarikin seisoskelee sateessa niin kuin aina, mutta tässä apostolien tekojen luvussa 12, johon tänään pureudutaan, niin siinä hän joutuu vankilaan ja joutuukin siihen vähän erikoisesta syystä, johon kohta paneudutaan tarkemmin. Ja lukuhan on täynnä muitakin hurjia tapahtumia. Katsotaan. Niin, keskeinen henkilö tässä luvussa on tämä Herodes Agrippa, joka siis hallitsi Juudeaa vuosina 41 ja 44 jälkeen Kristuksen tietysti. Ja tässä luvussa kerrotaan, että hän mestautti Jaakobin jakeissa 2. Ja sitten hän käski vangita Pietarin jakeissa 3 ja 4. Puhutaan tästä. Jää vähän epäselväksi, että mitä hän varsinaisesti tällä tavoitteli, mutta noin niin kuin yleisellä tasolla voidaan jotenkin nähdä tai ajatella, että hän tuki tämmöisten kuin fariseusten puoluetta tai farisealaisuutta laajemmin. Hän tuskin ajatteli vainoavansa kristittyjä, vaan tässä on kyse tämmöisten erilaisten juutalaisten ryhmien ikään kuin keskinäisestä kamppailusta. Tämä mainittu Jaakob oli siis Johanneksen veli, siis tämä Jaakob, joka mainitaan tässä luvun alussa. Toinen näistä niin sanotuista Sepeteuksen pojista, ja hän kuului tähän Jeesuksen lähimpien opetuslasten piiriin. Sitten myöhemmin luvussa mainitaan toinen Jaakob, mutta hän on sitten eri henkilö, jakeessa 17. Tämän luvun tapahtumat, ne liittyy tavalla tai toisella Jerusalemin kaupunkiin. Ja tässä luvun loppupuolella mainittu Herodeksen kuolema, niin se ajoitetaan juutalaisen historioitsijan Josefuksen mukaan vuoteen 44. Tämän Herodeksen kuolemaa kuvaillaan tässä aika graafisesti, aika ikävällä tavalla. Varhaiset kristityt näki tässä ikään kuin rangaistuksen piirteitä siinä tavassa, jolla hänen kuolemansa kuvataan. Aika hurja se onkin, kannattaa käydä lukemassa. Aika iso osa tästä luvusta 12 käsittelee Pietarin ihmeellistä pelastumista, ja sen kuvaus onkin tosi kiinnostava. Siinä on tämmöisiä niin kuin legendanomaisen kertomuksen piirteitä, ja vain Luukas raportoi tästä tapauksista. Sen sijaan tämmöinen niin kuin kahleista vapautuminen, ovien automaattinen avautuminen, automatos, se kreikan sana, mitä käytetään, niin ne on asioita, joita kyllä sitten tapahtuu muissa tämmöisissä legendanomaisissa kertomuksissa, joita sitten muinaisissa antiikin tarinoissa ja muissa vanhoissa legendoissa kerrotaan. Ja ehkä tämä kertomus tämä jollain tavalla korostaa niin kuin Pietarin asemaa, ja siinä jo hieman sovitellaan hänelle tämmöistä pyhimyksen sädekehää ja pyhää mainetta. Monia kysymyksiä hän sinänsä jää niin kuin avoimeksi tässä jutussa, että ei kerrota, missä Pietaria nyt tarkalleen pidettiin vankina ja miten hänen matkansa sitten ihan tarkalleen eteni. Kerrotaan kyllä, että hän menee toiseen paikkaan, ja kohtaushan päättyy sitten mainintoihin Juudeasta ja Kesareasta. Mutta vielä Pietari ei siis lähtenyt kohti Roomaa, minne apostolien teot sitten teoksena kokonaisuudessaan tavallaan lopulta päätyy. Mutta jotkut on kyllä tulkineet tätä kohtaa niin, että tässä olisi jo ikään kuin mainittu tämä Roomaan lähteminen, mutta sille ei oikeastaan ole kovin hyviä perusteita. Täytyy vielä malttaa kyllä lopulta Roomaankin päästään, mutta vielä ei ole sen aika. Nyt ollaan vielä Jerusalemissa ja siinä lähiseuduilla. Niin, tässä tämänkertainen apostolien kyydissä, ja tästä jatketaan ensi viikolla luku 13. Täällä alkaa sataa jo sen verran paljon, että on aika lopettaa kootut selitykset ja siirtyä sisätiloihin. Mutta me nähdään. Moi moi!